Moi! Tervetuloa takaisin mun kanavalle. Tänään mä näytän teille mun toukokuun suosikkituotteita. Mutta ennen kuin me aloitetaan, niin mä halusin sanoa, että sori kun mä oon näkynyt, mun tietokone aivan täysin pamahti. Joo. Siis mun koko elämä tuntuu olevan siellä tietokoneella, koska mä tein tosi paljon graafisia töitä, projekteja, joten kaikki se tavara vaan on siellä ja nyt sit mä haluaisin, että se tulisi takaisin. Oh my god! Mutta joka tapauksessa, jos mä oon nyt vähän aikaa näkyty, niin se on ihan siitä, että mä yritän saada mun tietokoneen jotenkin hallintaan ja sitten pystyn taas alkaa niinku tekee videoita. Actually, niinku itse asiassa tuottamaan, editoimaan, renderoimaan, saamaan niitä YouTubeen. Ja toivottavasti tääkin video tulee silleen niinku ihan hyvässä. Okei, mutta aloitetaan. Eli mä halusin aloittaa itse asiassa hiustenhoitotuotteista, koska se on ollut niin kuin mun tämän hetken semmoinen toukokuun kaikista mielenkiintoisin juttu. Mä oon käyttänyt ihan kauheasti kaikki uusia tuotteita mun hiuksiin. Mä oon yrittänyt tehdä niistä mahdollisimman hyvän näköiset. Sori, tää on niin kuin mun, onks tää nyt sit kolmas hiuspäivä ja mä elän kuivashampoolla. Mutta niitä mä en näytänyt tällä kertaa yhtään. Okei, eli mä halusin itse asiassa näyttää nämä kaksi kaveria. Tässä on John Friedan kahta eri vahvusta hiuslakkaa. Ja nämä on itse asiassa yhdestä tapaamisesta, mikä meillä oli John Friedan kanssa blokkailla. Ja täällä on niin kuin kolmos. Mä pistän toisen alas, niin mä pystyn tekemään tämän jotenkuten paremmin. Eli tämä kolmonen on Touchable Memory. Ja tämä on tosiaan, mä en muista, oliko sillä mitään erikoista nimeä, mutta näissä on keratiinia ja mikä näissä on ihan älyttömän ihanaa on se, että aina kun mä kiharan mun hiuksia, niin ennen kuin mä otan niin yhden osion ja mä suihkutan tätä siihen, tää on samalla niin kuin suoja kuumuutta vastaan, sit mä kiharan hiukset ja jätän ne tietty istumaan siihen. Ja sen jälkeen, kun kaikki on laitettu, mä harjaan niitä pikkusen auki tai sitten hiuksilla niin kuin, you know, vähän heitetään niitä, että ne niin kuin sieltä sitten asettuu kauniisti paikoillensa. Ja sen jälkeen mä otan tätä vitosta, mikä on Ultimate Fixation. Ja kun mä laitan sitä niihin hyvännäköisiin kiharoihin, niin ne säilyy koko päivän ja siis tää on niinku, kun puhutaan Holy Grailista, niin tää on ehdottomasti mun hiusten Holy Grail, because siis mikään hiuslakka, mikä on ollut vitonen, minkä pitäisi olla semmonen niinku todella kestävä, ei oo pitänyt niinku tuulessa mun hiuksia missään kunnossa, että ne lähtee niinku saman tien veke, mut tää pitää. Eli jos sulla on sellaiset hiukset kuin mulla, mitkä ei yksinkertaisesti koskaan jää paikoillensa, heti kun sä astut tulla sovesta, ne on littanat tai lättänät tai söhräset tai jotain, niin käy ostaa tää John Frieden, tää uusi vitonen turkoosi. Ja sä voit sit kiittää mua myöhemmin, joo, koska se on niin hyvä. Okei, sitten mennään ihonhoitopuolelle. Ja yksi mun tän hetken suosikeista, koska on kevät, koska on hame shortsi kausi alkamassa ja mun jalat on valkoiset, ne on niin hyvin valkoiset, niin tää Sublime Bronzin PP-voide jaloille, säärille on siis niin aivan mahtava. Tää on sävyssä fair to medium, eli vaaleista mediumiin. Ja tää on niinku, tää tekee sen, mitä se lupaa. Elikkä sun jalat näyttää niinku ruskettuneelta, väri on tasainen, selluliitti ei näy niin hyvin. Ja siis tää pysyy paikallansa. Tää ei jää niinku kiinni mihinkään, eikä se niinku vetäydy pois, jos sulla on jalat vaikka yhdessä, niin se ei lähde pois. Tää pitää pestä pois. Ja mä en yksinkertaisesti, mä en vois vaan nyt enää mennä ulos ennen kuin mä saan rusketuksen ilman tätä hame päällä. Tai miten sanotaan, shortsit jalassa ja hame päällä. Kai se sitten on päällä, hame päällä. Sovitaan, että se on hetken aikaa hame päällä. Me voidaan muuttaa se sitten myöhemmin. Sitten mennään
yhteen mun ihan mun elämäni suosikkituotteista. Tää on muistaakseni kolmas pullo, mitä mulla on tällä hetkellä menossa. Ja mä uskon, että te kaikki tiedätte, tunnistatte tämän. Tästä on puhuttu niin paljon, mutta mä en ole, joten mä halusin lisätä sen tähän. Ja se on sen takia, koska mä menin Turkuun ja mä en ottanut mitään tämmöstä mukaan. Ja se meikin poisto oli vaivalloisempaa. Joten sit kun mä tulin takaisin, niin mä olin ihan silleen, että voi luoja, minä rakastan tätä. Eli tää on tää Garnierin Micellar Cleansing Water. Ja tää tosiaan poistaa meikin. Tadaa! Erittäin hyvin kaiken vedenkestävän ripsarin. Siis ihan kaiken. Joten tätä menee sen takia ehkä pikkasen enemmän. Ja jos sulla on yhtään niin kuin herkkä iho niin ja semmoinen, että se kuivuu tosi nopeasti silloin, kun se on veden kanssa kosketuksissa, niin kokeile tota, koska siinä ei ole sitä semmoista niin kuin vesielementtiä, kun sitä ei tarvitse pestä pois, niin silloin sun iho ei niin kuin sitten niin ärsynny ja rupeaa hilseilemään ja näin poispäin. Okei. Sitten mennään mun uuteen kasvohoito. Moisturizer. Mikä sinä olet nimeltäsi? Eli kosteusvoide. Ja tää on tämä Philosophin uusi Renewed Hope in a Jar. Ja tää on siis Hope in a Jarin uusi pikkusisko. Ja se on tosiaan sellainen, että se kosteuttaa niin älyttömän hyvin. Se tuntuu niin kevyeltä. Ja vaikka se on kevyt, niin se kosteuttaa. Eikä silleen vaan, että se vaan nyt on kevyt siinä. Se on kevyt ja se kosteuttaa. Ja mitä mä oon huomannut tämän kanssa on, että koska mä oon jo niin kuin mun 30. niin mitä mä huomaan, että se pitää niin kuin tämän linjan silleen tiukempana. Ja siis mä en nyt sanoisi, että se poistaa mitään ryppyjä, mutta se ihan selvästi niin kuin auttaa siihen, että ne ei ole enää niin näkyviä. Eli mä suosittelen tätä ihan ehdottomasti, kannattaa käydä testaamassa, varsinkin jos sä oot niin kuin lähestyt 30 ja se sun iho alkaa olla sellainen, että se pikkusen niin kuin on ikääntyvällä puolella. Mutta ei, sit sitä voi käyttää siis ihan minkä ikäinen vaan, se on yksi niin kuin hyvä puoli filosofista. Sitten me mennään vielä yhteen juttuun, ennen kuin me mennään meikkipuolelle. Vau, wow, 8 minuuttia. Siis mä yritin puhua kauhean nopeasti ja silti tässä on 8 minuuttia. Herranen aika. Elikkä mun uusi suosikki, kun mä putsaan mun siveltimiä ja kun mä putsaan mun beauty blendereita, niin on tää Liquid Beauty Blender Cleanser. Ja siis tää on vaan niin jotenkin fiksu, koska tää on tässä niinku pumppupullossa, että kun tästä painaa alaspäin, niin sitten sieltä tulee tavaraa ja sitä kun siihen, sä niinku kastelet sun beauty blenderin, puristat sitä pikkasen, ettei se ole ihan semmoinen niinku vetinen, että kun sä laitat sen tähän, niin se on sille ruu, että vaan se tulee sinne ja sen jälkeen sä rupeat hieroa sitä, sä voit ottaa siihen pikkasen vettä, jos se tuntuu siltä ja se vaan, se on niinku vielä parempi kuin se palasaippua, mikä on myöskin erittäin ihana. Ja sitten tohon liittyen, niin mä oon huomannut tämän ostettuani, että mun kädet käyttäytyy paljon paremmin. Eli niiden iho on paljon parempi. Ja se johtuu siitä, että mä oon ostanut tämmösen Brush Egg-kaverin viime vuoden puolella. Sen takia se alkaa olemaan vähän kuluneen näköinen. Eli tää on tämmönen puoli palleron tyyppinen, mihin saa laitettua niin kuin kaksi sormea sisälle. Ja mitä sä teet, on että sä kastelet sun siveltimen, laitat pikkasen tätä, tai sit sitä palasaippua, voit käyttää myös Marcellen saippua. Ja mitä sä teet sen jälkeen on, että sä otat sen märän saippuaisen siveltimen, sä pyörittelet sitä tähän kohtaan, ja se vaan yksinkertaisesti putsaantuu. Ja hyvä puoli tässä on se, että sun ei tarvitse tehdä sitä niin kuin sun kämmenelle ja sun kämmenen niin kuin eri tasaisiin kohtiin, vaan sä teet sen tohon, mikä säilyttää sun kädet paljon parempana, koska me kaikki tiedetään se tunne siveltimen pesun jälkeen, kun se tuntuu siltä kuin
sun kädet olisi sinun kropastasi poissa ollen käynyt jossain aavikolla ja sit sä oot silleen... Joten toi auttoi siihen ihan älyttömästi. Ja mun oli muistaakseni Brush Egg Canada, mistä mä tilasin tän. Ja se oli, olisiko se ollut joku 14-15 euroa postikuluineen. Se oli kyllä alennuksessa silloin, joten ei paha. Ihan ehdottomasti ostamisen arvoinen. Sitten me mennään meikkeihin ja aloitetaan kulmista. Mun uusi kulma, ihastus, millä mä oon tänäänkin tehnyt mun kulmat, on tää Isadoran Brow Duo. Tää on sävyssä 15. Ja siis tää on yksinkertaisesti ihan älyttömän hyvä. Tässä on kaksi sävyä, tommonen tuhkaisempi ja pikkaisen punertavaampaan menevä. Niin kuin näette, niin mä oon käyttänyt ihan tätä itse juttua, millä tää tulee, ja mä oon ottanut tosta keskeltä sitä väriä. Ja tää, siis mä en oo koskaan käyttänyt sellaista niin kuin kulmapuuteria, joka leviäisi yhtä hyvin. Elikkä siis sun ei tarvii käyttää sitä paljon, ja se jää kiinni sinne ihoon, eikä silleen, että se jäisi niin kuin välttämättä tonne niin kuin pelkästään karvoihin kiinni, ja sitten sun täytyy tökättää sinne niin, että sä saat sen sinne oikeaan paikkaan. Ei. Tää oli älyttömän hyvä. Mä en varmaan käytä mitään muuta vähän aikaan. En usko, koska toi oli niin ihana. Okei, jatketaan. Mä jouduin lataamaan. Koska mä teen tän nyt kännykällä, mä jouduin lataamaan sen alkuosan tonne nettiin. Joten part 2. Eli me päästiin kynsilakkaan asti ja tää on tosiaan Avonin uutta Magic Effects Mineral Crush nimistä sarjaa. Mulla on tästä se vaaleanpunainen ja nyt justiinsa eilen sain tämän. Mut se syy, minkä takia tää on mun toukokuun suosikeilla, on se, että koska mä oon kattonut tätä kaukaa ja näitä kynsiä jo hyvin, hyvin pitkän aikaa ja mä oon ollut silleen, että mun on pakko saada, mun on pakko. Noi on ihanat. Mä haluun, mä rakastan. Ja nyt kun mä sain, niin mä haluun. Ja mä rakastan. Okei. Mä en osaa edes puhua. Se on niin ihana. Elikkä tää oli sävyssä Topaz. Tää taisi olla tällä hetkellä 5, 9 vai 7, 9, 5, jompikumpi. Mut ehdottomasti sen arvoinen. Mä sain kahdella kerroksella jopa näihin mun keltaisiin neonlakkojen päälle, mitkä mulla on niinku keeli, tai niin keelikylissä. Sit mennään eteenpäin. Ja aloitetaan huolituotteista. Tää on kans mun yksi ihan suosikki. Tää on semmonen lukollisella kannella oleva niin kuin smoothie kautta juoma poteli. Ihan älyttömän fiksu käyttää. Ostin ton AliExpressistä. Taisi olla joku 6-7 euroa ilman postituskuluja. Se tuli ihan niin kuin viikossa kahdessa, mikä oli tosi mahtava. Mut mennään meikkeihin. Elikkä tää on Makeup Storen tuo Graceful-niminen matta huulikynä. Ja siis tää on ihan oikeesti, tää on niin kuin ihon värinen. Ja mitä mä teen on, että kun mä teen matta huulet, niin mä yleensä laitan tällä. No, siis se menee ihan sinne ihon. Ja kun mulla on niin tummat huulet, niin tää on jotenkin ihan älyttömän hyvä siihen, että mä saan oikeesti vaaleet nudehuulet. Ja mä käytän tätä tosi usein just niin kuin silleen, että mä laitan sen sinne alle, pikkasen niin kuin taputtelen pois, ettei se ole semmoinen niin kuin tadaa. Ja sit laitan siihen nudekiilon päälle ja siitä tulee yleensä tosi tosi upean näköinen. Ja se on yksi mun suosikkeja. Ja tää oli Graceful nimeltänsä. Sit mun suosikkihuulipuna on huulikynä. Tää on Isadoran Twist Up Glostick. Ja niin kuin näette, se näkyy tässä kamerallakin, se on ihanan pirteän tämmönen pinkki. Ja tää on sävyssä 15 Knockout Pink.
ja niin kuin näette, niin se on siis niin tommonen kiiltävä, semmonen oikein ihanan kostee huulille, ja kun nää on näitä lip fillereitä, niin tää tosiaan niin kuin te antaa semmoisen tunteen, että sun huulet on tosi niin kuin täyteläiset, mutta ei kuitenkaan semmonen niin kuin kihelmöivä eikä mitään, että se vaan niin kuin täyttää sitä, ja sitten vaan on silleen niin kuin mua. Mutta tää on mun ihan ehdoton toukokuun suosikki. Toinen, mikä menee kans tonne pinkille puolelle hyvin, on Baby Lipsi Electron, tämä, katsotaan se sävy. Mä meinaan sekoitan tätä koko ajan siihen toiseen. Tämä on Pink Shock. Ja tää tuoksuu mun mielestä, tiedätkö, kun on niitä lipsmehuja, niitä vadelma-kirsikkamakuisia. Tää tuoksuu ihan samalta. Saan ihana laittaa huulille. Tästä tulee todella hyvin väriä myös. Mä voisin näyttää tuohon ton viereen. Että on oikeesti niin kuin tästä tulee väriä. Että mä suosittelen tätä ehdottomasti. Se toinen, mikä on ihana näistä elektroista, on se liila. Ja sitten oliko se joku ruusu värinen. Niitä kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa, mutta tää on mun suosikki näistä elektroista. Sitten mennään bronzereihin. Yksi mun tämän hetken, toukokuun suosikkibronzeri on Isadoran Highlight Tan 45 sävyssä. Tää on ihan järkyttävän upea antamaan. Ei sinänsä, siis tää ei ole niinku varjostusväri, tää on bronzeri. Tää on niinku ihan bronzeri. Ja tästä tekee ihanan se on, että täällä on tommoista pienen niinku semmoista tosi hienoa kultahippua, mikä tarkoittaa myös sitä, että sinne ei jää sellaisia niinku glittereitä sun naamaan, mutta se silti heijastaa tosi kauniisti. Ja tää on niinku vaaleampi näistä sävyistä, ja sitten se tummempi on pikkasen semmoinen punertavaampaa menemä, että tää on niin kuin ehkä tämmöiselle vaaleelle iholle, niin kuin mulla, niin tosi nappi. Kannattaa käydä katsomassa. Plus tää paketti. Se on niin kuin ihan kuin siellä olisi, tiedätkö, semmonen aurinko. Ja tässä on semmonen vanha, niin kuin, just niin kuin mun äidin meikkien semmonen melkein art deco -tyyppisyys. Se on jotenkin kaunis, retromainen. Sitten mennään luomien pohjustukseen. Elikkä mähän on käyttänyt sitä Nyxin HD-pohjustusta sitten meikki alkuaikojeni, ja nyt mulla on uusi suosikki. Elikkä tää on tosiaan Mäkin tuo Paint Pot, Pro Longwear Paint Pot, ja tää on sävyssä Painterly, ja mikä tässä on mun mielestä ihana on, että siitä ei jää sitä semmoista rasvasta tunnetta, mikä jää niin kuin Nyxistä ja muista semmoista niin kuin nestemäisistä. Niin tää tulee tosiaan tämmöisessä niin kuin voidemaisena, ja sitä otetaan sieltä, se tulee kevyesti sit, kun se alkukerros, se kovempi kerros siitä otetaan pois. Niin se tulee kevyesti, ja sitten siitä jää semmoinen niin kuin tosi hyvin mun ihon sävyyn sopiva väri. Elikkä niin kuin näette, niin siinä on pikkasen sitä väriä, mutta ei sillä tavalla, että se olisi niin kuin joku täysvalkoinen tai että se olisi täysruskea siellä luomella, vaan se on tosi paljon mun luomen värinen, mikä tarkoittaa sitä, että sinne ei jää semmoisia mitään inhottavia rajoja. Mä oon ihan ihastunut tähän, ja mä olen todella tyytyväinen itseäni, että mä vihdoin ja viimein ostin tämän. Olisiko tää ollut melkein ensimmäisiä? Pro Longwear Concealer oli eka Mäkin ostos ikinä, ja tää taitaa olla toinen. Kyllä. Sitten mennään poskipunaan. Elikkä Max Factorylta on tullut nämä uudet Green Puff Blushit, mitkä on ihan ihania. Niitä on 4 sävyä. Nää on sävyssä 30 Gorgeous Berries, ja tästä tulee niin sellainen ulkoilun tuottama kaunis hehku kasvoille. Mä oon käyttänyt tätä tosi monessa videossa. Mä käytän tätä todella paljon, niin ihan niin kuin sellaisena päivinä, milloin mä haluan vaan niin kuin ihan pikkasen jotain väriä poskille, että mä oon ihan aavemainen. Mutta siis tää on jotenkin vaan niin kaunis. Ja niin kuin näette, niin siinä on sellainen niin kuin liilan, pinkin, violetin,
sävy, ja kun se laitetaan tuohon poskille, niin siitä tulee vaan niin kaunis. Mä oon saanut jo kauhean monta tyyppiä ihastumaan tähän. Esimerkiksi Sanna ja Emilia, kun se kävi mun luona, niin lainasi tätä ja se taisi ihastua kanssa. Mikä on ihan hyvä, koska tää on niin ihana. Sitä pitäisi kaikkien käydä kokeilemassa, kaikkien käyttää. Ehkä se, siis, no se sopii tosi monelle ihosävylle, mutta en tiedä ihan kaikille, mutta se on mun suosikki. I love it. Sitten me mennään meikkivuoteeseen ja toukokuun kautta huhtikuun kautta maaliskuun, joo. Suosikki on tää Maybellinin Dream Wonder Nude. Ja tää yksinkertaisesti, siis ne on näitä ravistettavia, kuulette, nestemäinen ihan oikeesti. Ja tää tulee tosiaan täältä tämmöisellä pienellä pipetillä melkein. Ja siitä tosiaan laitetaan sormille ja sitten sen jälkeen niinku sormin pyöritellään. Että siis tää on niin helppo, koska tän saa kaikista parhaiten iholle tosiaan niinku sormin. Joten se vaan on, silloin kun mä haluan laittaa helpon meikkivoiteen, jonka lopputulos on ihan älyttömän upea, niin mä laitan tätä. Koska tää on nopea, helppo, mahtavan näköinen. Ja mulla on tosiaan tää savissa 10, mikä on Ivory. Ja se vaan niin kuin sopii mun iholle. Mulla on siitä itse asiassa tuolla YouTubessa video, jonka voisitte käydä katsomassa, jos haluaa nähdä vähän enemmän, että miten se toimii ja miten se, mihin se kykenee. Sitruunajääteitä. Nam. Eiks kesä on oikeasti ihana aika? Tulee just niinku jääteaika. Ja just se, että saa jäitä juomiin. Yes. Sitten me mennään itse asiassa viimeiseen tuotteeseen. Tästä tulee varmaan vähän pitkä video, mutta ei se mitään. Toivottavasti te tykkäätte pidettää aikaa mun kanssa. Tää on itse asiassa aika ylläri mulle itselleni. Tää on Seppälän näitä 4 luomivärin paletteja. Ja tää oli nimeltänsä The Look at My Eyes Eyeshadow Palette. Mä olisin voinut lukea ton ennen, niin mä olisin ollut sen. The Look at My Eyes Eyeshadow Palette, eli katso mun silmiä eyeshadow luomi väripaletti. Ja tässä on aivan mahtavat sävyt. Täällä on tommonen ihana persikkainen, pikkasen niin kuin samettinen, mutta vähän niin kuin melkein puolimattaisen värinen sävy. Sitten on tommonen kaunis kermanen, pikkasen pinkihtävään, pikkasen pinkihtävään menevä valkoinen highlight-väri ja sitten on matta liila. Luvelua, mä laitan tätä vielä lähemmästä, että siis toi matta liila on niin ihana. Siis mä oon käyttänyt tätä palettia valehtelematta viimeisen 2 kuukauden aikana 50 kertaa. Joo. Siis käyttänyt silleen, niin kuin ei joka päivä, mutta siis niin kuin käyttänyt 50 kertaa tätä palettia, kun on tehnyt luukkeja ja lisännyt just niin kuin tätä väriä johonkin tiettyyn luukkiin jossain muualla. Käyttänyt tätä niin kuin crease-värinä ja siis tästä tulee niin upea, kun sä laitat tosiaan tän tonne sun luomivakoon häivytysväriksi. Sen jälkeen sä laitat tätä liikkuvalle luomelle ja kohti sitä luomivakoa. Häivytät sen tosi hyvin, sen jälkeen otat tätä kimaltelevaa liilaa ja laitat sitä just niin kuin tähän puoliksi liikkuvalle luomelle, että se ei mene ihan niin kuin ylös asti kimaltelevana, että se jää just vähän niin kuin silleen tohon mihin valo osuu. Ja sen jälkeen sä otat tätä valkoista vaaleita shimmeria ja sä laitat sitä kulmaluulle ja tänne sisäosaan ja pikkasen niin kuin tuohon liikkuvalle luomelle ihan tähän niin kuin luomivakoon, niin se on aivan mahtava lessä. Tää siis käykää ostamassa, tää on, mä unohdin sanoa tämän sävyn. Tää on 944 Plum Tree ja nyt me on tosiaan niin kuin Seppälöitä on kauheasti menossa kiinni, joten menkää jonnekin ja ostakaa tää. Mun täytyy mennä ostaa toinen, jotta mulla on niin kuin yksit varalla, kun tää loppuu, koska toi on niin ihana. Mut hei,
Tää oli vähän niin kuin tässä. Tässä oli mun toukokuun suosikit. Mä en ole tosiaan suosikkivideoita tehnyt pitkään aikaa. Mä ajattelin, että se olisi ihana vaan päästä höpättää teille jotain, koska nyt mä oon tehnyt kauheasti niin kuin tutoriaaleja tonne kanavalle silloin, kun mulla on ollut mahdollisuuksia. Eli tuu katsoa tosiaan tässä videoiden välillä mua somessa. Mä oon siellä ihan joka puolella. Mä oon yleensä siellä Makey Baby. Katsotaan, saanko mä Twitterin jotenkin vaihdettua Makey Babyksi. Lue tietää, pystyykö siihen. Mut mä yritän, joten ei muuta kuin me nähdään ensi videossa. Toivottavasti te tykkäsitte tästä videosta. Painakaa mulle peukkoja ylös, jos tykkäsitte. Kiitos kovasti, jos jaatte tätä tai kommentoitte. Se auttaa mun kanavaa ihan kauheesti. Ja mitä muuta? Niin, mun piti kysyä tätä sitä, että ootteko te käyttänyt jotain näistä tuotteista? Koska jos te ootte, niin mä haluaisin tosi, tosi paljon tietää, että mitä te tykkäsitte näistä, koska mä ihastun näihin ihan älyttömästi. Ja se on mun mielestä aina kiva kuulla niin kuin toisten ihmisten kommentteja, koska me ollaan kaikki erilaisia. Ei me välttämättä tykätä samoista asioista. Joskus me tykätään ihan älyttömästi samoista asioista. Nyt mä sanoisin, että tää on tässä. Me nähdään ensi videossa. Pitäkää oikein hauskaa. Moi moi! Mua.